minkälainen lemmikkieläin tämmöinen käärme on ja kerrotko vähän tästä sun käärmestä? Se omalla tavallaan helppo, vaatii vaan paljon tilaa, korkea kosteus, korkeat lämpötilat. Ne kun saat kuntoon, niin sen jälkeen siis hyvin helppo kaveri. Eli normaalisti siellä sun kotioloissa, onko sulla hänelle joku tämän tyyppinen joku terraario tai muu vastaan, missä saat sen pidettyä sen kosteuden? Joo, siis on ihan 125 senttiä pitkä, 50 syvä ja melkein metrin korkea. Ja se on jopa itse asiassa tälle vähän liian pieni. Ja kaikki tekniikka on täysin koneellistettu, siellä pysyy kosteudet koko ajan samana. Minkälaiselle ihmiselle sun mielestä käärme sopii lemmikkieläimeksi, onko sillä mitään väliä? No sun pitää olla jollakin tavalla ainakin varma siitä, mitä sä teet. Myöskin tiedonhaku, asiat muuttuu koko ajan, ohjeistukset muuttuu koko ajan. Maalaisjärjellä pärjää pitkälle, mutta pitää myöskin tajua, että se käärme ei ole sylieläin. Käsittely vaan tarvittaessa, totutetaan siihen, mutta ei pakoteta kumminkaan eläintä mihinkään. Tämä on tietyllä lailla varmaan tämmöinen, voi sanoa, tietynlainen, ei nyt ehkä ääritilanne, mutta kuitenkin hänelle poikkeava tilanne, kun täällä on valtava määrä lapsia, mitkä tulee ihan viereen ja muuta, niin mites, onko tämä sulle haasteellinen tilanne, koska tämä kuitenkin on varmaan hänelle poikkeavaa? No siis, tämä on ihan meidän ensimmäinen kerta. Mä voin jopa sanoa, että mä yllätyin, kuin hyvin tämä menee. Et, no eilen joo, hermostui se kerran, pistettiin takaisin terraan. Ja nyt se ei taaskaan moksiskaan. Parhaimmillaan siinä on 15-20 ihmistä silittämässä samaan aikaan. Ei se siitä pidä, mutta kyllä se sen sietää. Onko käärme sulle ollut ensimmäinen niin kuin herppipuolen harrastuseläin vai onko sulla muita? Käärme on ihan ainut. Se on itse asiassa, mä näin, olisinkohan mä ollut joku 7-8 vanha, kun mä näin mun serkulla ensimmäisen käärmeen. Ja siitä meni melkein 10 vuotta ja sitten oli pakko ostaa oma. Ja nyt niitä on parhaimmillaan 4 kappaletta. Onko sulla tällä hetkellä tämän käärmeen lisäksi muita? Joo, mulla on vielä sit toi kuningaspyyttoni kotona. Minkäs kokoinen sun kuningaspyyttona? Olisikohan se hyvällä tuurilla niin 25 senttiä pitkä? Se on ihan, se on vielä pieni. Se on vauva sitten. Kyllä. Joo, joo. Kerro vähän perus nämä asiat sen niinku tavallaan hoitamisesta. Et siellä on niinku tietysti ruokinta, nämä olosuhteet. Käy vähän silleen läpi, että mitä se edellyttää? Tietenkin perus vedenvaihdot päivittäin. Kerätään kaikki roskat terrasta, mitä löytyy. Tämän tapauksessa, kun kyseessä on sademetsäkäärme, niin sitä turvetta joutuu jonkun verran mylläämään, että se ei homehdu. Mutta melkeinpä siihen se jää. Ei sen kanssa tarvii hirveästi mitään tehdä. Pari kertaa vuodessa vaihdat sisusteiden paikat. Käärme saa jotain aktiviteettia siitä. Mutta ei oikeastaan ole paljon muuta. Mites käytännössä esimerkiksi hänen ravintonsa tällä hetkellä? Mitä hän syö ja mistä sä hankit sun? Melkein täyskasvunen rotta. Yleensä hankitaan ihan eläinkaupoista. Mä käyn itse Espoossa, sieltä saa yksinkertaisesti parhaimmat. Ja no, satunnaisesti saa tipuja. Mikäli nyt jollain kaverilla sattuu kaninpoikasi oleen, niin niitä voidaan yrittää. On vaan vähän turhan isoja. Ja käärmehän ei ihan joka päivä syö. Miten usein esimerkiksi tällainen käärme vaatii ravintoa? Tää saa silloin, kun sillä on nälkä, niin yleensä väli on 2-3 viikkoon. Välillä voi olla taas sit vähän useammin. Yleensä talvella syödään harvemmin. Et sit taas tää pienempi pyyttoni, niin se syö noin 4-5 päivän välein. Miten sä huomaat sen, että hänellä on nälkä? Siitä tulee kiukkunen. Et ihan sama kuin ihmisillä. Siitä tulee kiukkunen. Verensokerilasku aiheuttaa hänessäkin siis. Joo, hyvin selkeä. Se on huomattavasti valppaampi. Se pyörii terrassa enemmän. Ja samoin kun avaat oven, niin se on vastassa. Minkä ikäinen lemmikkieläin käärme on? Tää on niin kun nyt vasta 6-vuotias. Kasvaa vielä hetken. Et keskimäärin puhutaan 15-20 vuotta. Poikkeuksia löytyy, voi elää vanhemmaksi. Se on ehkä vähän lajista kiinni, että kuka elää minkäkin verran. Jos käärme alkaa kovasti kiinnostaa, niin on kaksi asiaa, mitkä tulee harrastella ensimmäisen mieleen, että mistä saan tietoa? Siis Facebookista löytyy paljon herppiaiheisia ryhmiä. Niitä kannattaa käyttää hyödyksi. Me ollaan kaikki, siis voidaan sanoa, että me ollaan yhtä isoa perhettä. Jokainen auttaa mielellään. Jos teet jotain väärin, sua neuvotaan asiallisesti. Ja sitten tietenkin kasvattajat, eläinkaupat joo, mutta siellä taas sitten eläin on saattanut olla jo vuosia terrassa. Se on tottunut tietynlaisiin asioihin, niin
Mistä käärme kannattaa hankkia? Kasvattajalta. Ehdottomasti kasvattajalta. Sä saat siitä koko loppuelämän avun. Tää on käytännössä eläinkaupasta, mutta kaupan omistaja on itse kasvattaja. Ja ensimmäiset 2-3 vuotta, niin mä sain kaikki avut sieltä, mitä mä tarvin. No nyt sitten tietysti, ainakin tästä, jos päättelee tästä yleisöstä, niin nuoret on kovasti ihastuneita sun käärmeeseen ja tulevat siihen. Ja sitten mä huomaan monta kertaa, että siellä sitten perheen äiti on silleen niin kuin metrin taaempana ja niin poispäin. Ja vanhempia saattaa huolestuttaa, että kun käärmeitä kuitenkin jossain määrin pidetään myöskin vaarallisena eläimenä. Se on ihan terve ajatusmaailma. Mitä sä haluaisit kertoa ensinnäkin, miten sä oot itse pärjännyt sen, että onko käärme sua päässyt puremaan ja miten ehkäistä sen kanssa tavallaan tää vääränlaiset kanssakäymistä? Mulla on tän kanssa on 2 puremaa, molemmat vaan ihan omaa tyhmyyttä. Jos sä oot koko ajan rauhallinen, se todennäköisesti ei sua pure. Mä väittäisin, että koira puree enemmän. Ja koira tekee myöskin huomattavasti pahempaa jälkeä. Tältä sä saat 2 pientä reikää, sä huomaat sen 3-4 sekuntia sen jälkeen, kun se on päästänyt irti. En pitäisi vaarallisena eläimenä, kunhan vaan käytät tervettä järkeä. Kaikilla lemmikkieläimillä yleensä sattuu kommelluksia ja muuta, niin mites sulla on käärmeen kanssa käynyt? No tämän kanssa ei onneksi ole käynyt pahemmin mitään. Pari kertaa se on karannut. Mulla vaan kissat osaa onneksi kertoa, missä käärme menee. Sanotaan näin, että täällä on monta ihmistä päässä käärmepelostaan pois. Joo, just. Nää on hyvin helppoja ja kilttejä kavereita.